Miten mun kirkkaus? Vai mennäänkö vaan Sääksjärvelle? Tahtaa sinne 17 kilsaa. No ei. Niin nyt me mennään johonkin random paikkaan. Varmaan Kalevan tai johonkin pyörällä, niin tulee siitä video. Kuvassa. Joo. En ottanut tota kameraa, kun se tippui koko ajan kädestä ja siinä ei mennyt ruuvi tarpeeksi kireelle, niin se heilui tossa. Sitten mä saan puhua tänne. Me mennään nyt hakeen tavaraa, me mennään tonne... Joo. Mennään sinne... mihin nyt olika? Mutta me haetaan laturia, teippiä ja tällaista. Oisko Kaukajärvi McDonald's? Joo. Aloita. Vittu! Ihan sama. Mä vaan aloita, mulla pitää muutenkin. Keskitä. Moikka! Hyvää yötä. Hyvää yötä. Let's go! Kaukajärvi. Soittaa mulle Kaukajärvelle, että kokeile Suomaan. Niin sanoi, että mä oon Kaukajärvelle lähti ja sitten sanoi, että mä tarvitsen sulle ruuvan ja näin siellä. Ei täällä vittu voi vittu mennään, mutta älä osaa takaa. No ei täällä on niin pahasti soda. Tosta Prisma. Ui! Oikea vasen. Vasen. Tänne. Oikea vasen. Vittu, sano tänne. Joo, sulla on se puhelin. Eikö se siitä Elmeristä ohi? Elmerin talo ohi? Häh? Ei me nyt keskeltä mettä. Vittu. Näkyyhän tässä kamerassa, jos hyvin. Niin jos mä oon tälleen, niin näkyy, mutta sit mun pitää nojaa ihan eteen. Tiki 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 mate tiki taka. Tiki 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 tiki. Näyttääks että ton? Ei ku mitään. Ahdistat. Joo. Mä oon toivon nyt, että mun puhelin ei tipu tässä. Se on niinku Jesarillakin. Häh? Ja aina 2 näyttelykertaa. Näyttökertaa. Manuaalinen. Oli legit parempi mitä mä luulen. Täällä tuulee ja sataa niin. Tänne ei nyt ei sada, mutta tuulee. Näytä. No vittu se sammui. Siinä. 2,9 kilsaa jäljellä. Mä olen niinku tossa. Mennään tonne. Hei kato mikä tuunnettu pyörätää. Varmaan joku mennyt taas niissä. Viron pyörä. Niin. Missäköhän se mun vanha pyörä vetää? Pikkusen. Oho.
pois niin. Se sininen. Sininen. Ota, näytä mulle pysäy. Kun mä oon tässä mennyt. Ollaan nyt. Se pakottaa meidät kiertää, keskitäks. Se on vaarta. Mikä keskitä? Näytäs missä me ollaan. No se näyttää vaartapäin. Meidän oikeesti pitäis mennä tonne päin. Elikkä se tosta alas vasemmalle tonne. Tonne. Joo. Oispa ne käsijarrut, kato vois keuli kunnolla. Mitä? Oisko tää 30 spessu? Joo. Ota 30 tulee jos pessu. Koska 20 oli se mikä tulee sitten myöhemmin. Kato. Siinä on tämmönen romuttama mikä onko. Eiks toi on se romuttama? Mä en tiedä. No vittu. Oot siinä vasta rauha naisvärsmä. Sieltä vois löytyä jotakin. Löytyykö mitään hienoa autoa tuolla? Mä veikkaan, että ei löydy. Koska... Ja sit ne on tuolla keskellä. Kato, tuolla on niinku puskureita tällaisissa telineissäkin. Tulee taas joku spessu, en tiedä vielä mikä. Ja sitten tulee liveä. Saaks sillä? Oisko mitään? Joo. Mutta liveä tulee myöskin paljon sitten. Okei, peliliveä varmaan. Niin. Ja ehkä jotain miittiliveä. Supaajaa tänne. Oh, 33. Onko tästä liveä? Joo, tää on 30 spessu. Tuleeko tänään julki? Joo, jos mä muistan tänään ja jaksan. Siinä on jotenkin niin hyvä näky tolla. En mä tiedä mikä tossa on, mutta... Tää on joku musiikki. Paikan päällä, mutta ei mennä heti Mäkkärintä. Mennään täällä. Onko täällä kauppaa nyt? Mennään K-rautaan. No mennäänkö me sinne? Hei, tuolla muuten on sittari. Tuolla on sittari. Oh. Joo. Mä en oo ihan 100 varmaan se tuolla, mutta... Joo, mennään sinne. Mä otan kyllä tän Jesarin pois sit sittarissa. Topmannilla. No, vaikka. Jätetään tänne päin. Muovikko. Joo. Tätä voi ehkä käyttää toisenkin kerran tätä itseä. Ehkä. Toivottavasti. Jos ei, niin sitten pitää kantaa. Itse on mennyt. Tästä kuvataan kadalla. Tämä kuulosti vähän väärältä. Noniin. Jätämme kypärä. No niin, sinne meni sitä. Joo, jätetään kypärä. Vähän. Tosta. Mennään tuohon. Kuka muuten sanoo Tokmanni Tokko? Mikä? Tokko, Tokmanni. Ei kukaan.
varmaan. Sen kestiin. 30 eurolla on. Sairapäivä. Hoppa. Näetkö sä mitä mä ajattelen? Otetaanko Tokmannin rekka? Venäjä se maksaa 7 euroa. Eiku. Rekka se maksaa 10. Se maksaa joku 6 euroa. Niin, mutta mitäs tämmönen? 7 euroa. Se maksaa joku 4 euroa. Ei vittu vielä, jos jää rahaa reissulta syömisen ja kaiken jälkeen, niin se on mä lähden katsomaan mitä täällä. Joo. No laita mun. Tää on kyllä tosi tuppo-osasta. Mitä? Oh. Give me penalty, please. I need Give one. me penalty, please. I need one. Kato. Miksi tässä on tällainen? Kato tää. No kato tää. Miksi nää on tämmösessä, mutta tää on tolleen? Tää on harvinaisempi vissi. Onko se niinku, että joku ei varasta? Sä voit vaan varastaa tän koko homman. Niinku. Sä oot ilmeisen laatikon kaupan päällä. Mikä juju tää on? Kolan juju. Mutta toi on kyllä värtti. Onks sulla Jana? Ei taksaa. En mä ota. Katsotaan mä äiti sen julkisen kanavaa. Joo. Onks sekin En mä tiedä, onko se tilannut. Sais kyllä tilaa, jos ei oo. chilifish on päällä? Pitäisikö oota? Mä soitan Vilholle. No nyt toi mä en voi sanoa sen käyttäjän nimeä eräästä syystä. Mutta se tulee tänne Se on Mikel. Sen käy. melkein. Mut se tulee tänne Tokmannille meidän kanssa, niin venataan tässä joku. Ei mun kamera enää, mutta nyt mennään McDonald'siin. Joo, mennään tekemään sinne jotakin ja pitää yhdellä kädellä puhelinta, kun ei oo enää teippiä. Tossa on teippi, joo, kuvaan. Jos me jos Vilholla ja Pyörä ja toinen on Tarakalla kuvaa tänne. Okei, tälle. Voidaan olla YouTubessa. No Vilho. Mä olin sanomassa sillä, että kun sä tuut, mä olin sillä, että mä en voi sanoa sun käyttäjän nimeä eräistä syistä. Vilho vanhassa, kun ootko vai mitä, että me ollaan jo YT-tulla? Niin, jos se olis vielä Vilho. Niin. Vittu, silleen Kimi penalti, se on Kimi seuraaja. Oisko jokaisen 3 kanavan sinne descriptioni, että tuli mä pistän Kaupalla savukarakes, Vilho pistää Kaupalla niin dominaattori, sä pistät että Kaupalla on mikäli. Vilho on ihan vaan sun username, niin voit tulla 3. Onks tuo leikki vai? On siellä kai. Ei ku. En mä muista. Käydään kattoo. Aika reitti. Mitä? Halt. Kyllähän siitä mopoillakin saa vetää.
Artun pyörä. Venä mä... Ootas, mä pistän välissä. Ilho, mä löysin susta kuvan, kun sä olit nuorempi. Ei kun joo, tolleen, joo, tähän tolleen. Sitten lähtee kaikki pyörät, eikä lähde yksi pyörä. Vilho. Mitä? Paljon Happy Mealia. Holy expensive. Kato. Purilainen, €80. Haluatteko te hampurilaisia? Otan teille yksittäistä hampurilaista. No, mä en ota. Otatko sä? En mä ota. Joo. Rose in the McDonald's playground. Vittu kuvaaksää? N. Etkä se kuvaa. Mä kuvaan N. T. Me oltiin nyt lähdössä, niin kävi sillä, että mä en tiedä, onko tää avain vääntynyt tai jotakin, niin me ei saada lukkoa pois pyörästä. Täällä on tällainen keli. Tää on tosi kiva. Katsotaan nyt mitä tässä tehdään sitten. Nostakaa molemmat. Me nyt saatiin joltain tyypiltä apua, että se tulee sitten rälläkällä avaanto. Toivottavasti. No niin, nyt me saatiin se rälläkällä tosta irti, niin päästään jatkaa matkaa. Mennään Motonetista ostaa jotakin. Niin. Ollaan Motonetillä. Käydään kattoo mitä siellä on. Ja sitten takaisinpäin. Ei, olisiko rengastus se? Rengastus. Oli semmonen maksu. No, en mä tiedä. Pussi. Mä nostamassa henkareilta 3 kappaletta kymmentä. Se oli alennus vai tule? Olisiko aurinkopaneelipyörä? Mitä se niinku sillä? Miksi teissä otettis vanhasta aurinkopaneelia? Ai jaa. Niitten auran tasolla. Ei kato, ei ne tee. Saaks näitä ostaa? Niillä on niin pieni IQ, kato, ettei ne tajuu. Saaks näitä ostaa? Ei. Niissä on ikäraja. Mitä näistä on? 18. Mä haluaisin vaan tämmöisistä varten, koska katot tää keissi. No joo, toi on niin hieno. Oisko ton värinen mopo? Kato nää värit. Mutta molemmat on tämmönen kiiltävä. Joo, tommonen, tyylin tommonen ruusu. Semmonen ruusu. Toi. En mä tiedä sitä. Mä ottaisin tommosen ruusun ja semmosen valkokiiltä. Semmosen valkoisen, joka kiiltää semmosen siihen. Kaikki maidei. Tossa oli leluja myynnissä. No tossa ne lelut. Häh? No tossa ne lelut. Aha. Niin pompo. Ostaanko poliisin mopo? Poliisi. Niin pompo. Poliisbil. Uelisi-kiesku. Ostaanko vene? Mitä me tehdään veneellä? 6 €. Siis eiks tämmönen vene ois legit hyvä? Niinku mitä varten? Menee siihen kyytiin ja ostaa se semmosen oikean venen kokoisen moottorin. How damn is bro. 20, kato. Tää koko matto. Ja siinä lukee vielä Motonet, okei. Ai joo. Toi ois. Eikö se on motomaatti tai? Mikä? No. What? Eikö sun pitänyt juoda? Osta se juoda. Eikö täällä oo itsepalvelukassoja? Ei. Sä meinasit just pyörtää, tuli joku juoma. Aika pieni juomavalikoima. 5 €. Joo, se on sitsa. Onks sulla jano? Joo, todellakin. Haluatko sä juotella? En mä nyt tarvii.
Thank you for watching.